No niin, nyt olisi tarkoitus sitten testata tällaista kääkkäiseltä ostettua pesismailaa. Aikuisten lyöntiin tarkoitettua pesismailaa, noin niinku tämmönen 95 senttiä. Semmonen. Niin, että tämmönen. Niin, että niinku tämmönen. J-pesis, 95. No niin, ja sitten myö tässä tän Eeron kanssa ajateltiin, tai ainakin me ajattelin noin niinku, että meillä on tässä sitten kohteena tämmönen toimimaton radio, noin niinku tämän videon uhriksi. No niin. No niin. No nyt olisi tarkoitus sitten kokeilla, että kuin hyvin hajoaa lyönnistä sitten niinku perkeen. Wow. Aika hyvä. Kahdella lyönnillä, vittu saatana. Joo, perkeen. Hyvin taitaa mailla kestä. Joo. No niin. Ei kyllä paljon ole jäänyt tästä radiosta jäljelle. Ja paskaa jälkeä on siis. Tasa osia. Ja hyvin levis. Luojalti paskoa. Ja sitten vittu katsaus mailaan. Että vittu. Mailassa jotain pientä narmuja lommoa, mutta. Niinku tuossa, mutta tota niin eipä kovin hajonnut ainakaan silti. Että ehjänä on. Noin. Ehjä on. Että hyvin levis. Että pikku osa sekin jäljellä mua. Tästä joku isompi sorussa sitten. Ja terk. Vaarallista hommaa nää purkuhommat. No niin, että kun tästä tätä kasaa kun tälle tongittiin. Pistettiin haravalla kassaan vähän niin. Eikä enää musiikit kuuluu näistä vehkästä. Joo, että elementit meni paskaks. Että semmoista rojuläjää noin niinku. Että niinku semmonen niinku tapaus, niin, just moikas. Niinku Joe Bestille sanoi, niin. Aika mielenkiintoisia paskaks hajoamisen ja repeämisen muotoja tuossa pesäpallomailla iskussa tapahtunut näköjään. Että semmoista. Että monenmoista silppua löytyy. Ihan pieniä palasia, suurempia palasia, hajonneita osia. Että tämmöstä hajotetun radion palasien jälkitutkintaa meillä tässä. Liipun määrä on jonkunlainen. Että tämmöisiä paskaks hajoamisen muotoja.